sentään jotain matkalla hyvää aika käydä vähän tota läpi ja että miksi näin tapahtui ja miksi. Aamu palaamallia basic, eli banaani, munakas, vitamiini. Mitä nää on maissilastuja? Ei oo Suomesta tänne palun jälkeen oikein maistunut tuo paahtoleipä täällä yleensä aamupalaksi, niin syön toastin munakkaan kanssa, niin nyt ei jostain syystä tehnyt yhtään meille paahtoleipää ja täältä ruisleipää on saatavilla, niin tämmöisellä setillä lähdetään. Lähdetään katsoa, mitä tämmöiselle kahden päivän Teneriffan reissulle lähtee matkaan. Lompakko ja passi, eiköhän se ollut siinä. Ei kun saakin, tämähän olikin pelireissu. Kello on nyt 20:08. Puolenmaissa tulee Luis hakemaan mua. Mennään kentälle ja siitä lähdetään bussilla sitten Madridia kohti ja Madridista lennetään Teneriffalle. Jos ymmärsin oikein, niin kahdella tämmöisellä jumperilla lähdetään eikä bussilla. Sittenkin. Saattaa olla tiivis tunnelma, mutta mukavaahan se on. Tutustua vähän uusiin jätkiin. Vielä lähemmin. Jumperilla lähdetään liikenteeseen. Meitä lähtee 13 pelaajaa täältä Valensiasta ja yksi tulee sitten Madridista. Ihan asialliset menopelit. 9 mahtuu per pikkubussi, niin eiköhän me näillä ihan tilavasti päästä tonne Madridin päähän. Good morning. Good morning, my friend. Good morning, Luis. Good morning. Hello, Miguel. Short stop. What are you waiting for opening day? Pero ya va, ya va, espérate. Pero en español, ¿no? No. In English, please. Perfect. Perfect game? Perfect game. Si no dejamos el móvil. No niin, ennen kuin tänne tulee hirveätä hälinää, niin palataanpa Teneriffalta asiaan. Nyt lähdetään siis lentoon. Nyt lähdetään kohti hotellia. Gracias. Täällä semmonen parikymmentä astetta lämmintä ja aurinko paistelee vielä jonkun aikaa. How was the flight? No turbulence? No. Little bit. Yeah. No niin, huone saatu ja pikku levot keretty ottaa, ei ole mikään älytön sviitti. Mennään näillä mitä on. Matka meni oikein hyvin, ei mitään. Mitä hauskaa oli. Jätkät naureskeli paljon ja ihan jees. Pientä hässäkkää oli sitten lentokentällä, mutta kaikki fine loppujen lopuksi, niin kohta lähdetään tonne illallista syömään tohon hotellin buffettiin ja sit pikku iltakävely ja eiköhän tästä hyvä pelireissu saada. Nyt on kyllä hyvät fiilikset itsellä, kun päästiin tänne hotellille ja kohta syömään ja homma rokka. Well, we are the champions. I think we have a good team and we can fight. Yeah, we need to fight and we have to fight. Yeah, thank you, Karo. Hyvää huomenta. Se olisi tänään opening day ja lähdin aamukävelylle. Kello on, olisiko 6:50? Meillä varttia välillä 8 aamupalaa ja siitä lähdetään sitten kentälle, niin pikku aamukäppäily ehtii tehdä tässä aika. Kivat maisemat on täällä. Mitä vähän tunnusteli kroppaa, niin kroppa tuntuu kyllä hyvältä, että käsi kunnossa ja muutenkin niin ei pahempia jumeja, niin kyllä me tänään hyvä matsi pelata. Näin pelipäivän aamuna, niin vähän on jännittävä fiilis, pikkusen jännittää, mutta ei paljon, ihan normi ennen pelejä. Tämmönen jännitys kuuluukin olla ja kova vastus tulossa vastaan. Ei kai sinä mitään, lähdetään pelaamaan niin kuin osataan, niin eiköhän siitä hyvä tule.
Kohta lähdetään kenttää kohti. Keli alkaa olemaan aika passeli täällä. Aurinko nousee. Tuon rakennuksen takaa, tuossa on meidän hotelli. Siinä on meidän kolmosvahti. Kova ulkopelaaja. Kaveri sanoi, että voisi lähteä pelaamaan pesistä Suomeen, jos tota paikka aukeisi. Niin jos siellä on joku ykköspesisjoukkue kuulolla, niin pistäkää viesti. Siellä on osa jätkistä jo kentällä. Maisemat on aika jees. Dogoutti ihan oikeaoppisesti rakennettu vähän ala. Let's go. Täällä samba soi ja jengi viihtyy. Sitten mennään ottaa koronatestit. Ilmeisesti ennen matseja pitää kaikilta ottaa negatiivinen koronatesti, että saa pelata. Täälläkin on tekonurmi pintakentässä. Aika hyvän näköinen kenttä. Siellä on jätkät nauriskelee. Lähdetään lämmittelyyn. Mennään katsoa Havin alkulämmittelyä. Napakasti lähtee. Hello my friends in Finland. Terveiset tuli siinä. Slideria. Ei kun ulos tätä fastballin näkyy. Perfect, you send me. Yeah. No niin. Taistelu tauonnut ja eihän tosta hirveästi tästä päivästä hyvää sanottavaa jäänyt. Kaksi kertaa aika selvin lukemin turpaan ja oma pelikin meni todella huonosti. Ei voi muuta sanoa, että 5 juoksua 2 vuoroa, sit vaihdettiin pois ja coachi sanoikin, että ensi viikolla on tasaisempi vastus, niin säästellään paukkuja siihen, että nyt ei ole järkeä syöttää, kun siellä oli niin rumat lukemat jo taululla. Että ei enää ollut mahdollista voittaa, mutta ei se häviäminen kyllä risoo aina todella paljon ja sitten kun vielä pelaa huonosti, niin avot kyllä vituttaa ihan suomeksi sanoen. Ja ei nyt auta jäädä kyllä murehtimaan tätä tappioa pidemmäksi aikaa, että suihkuja syömään ja sitten lähdetään eteenpäin. Huomenna takaisin Valensiaan ja maanantaina hommat jatkuu entistä kovemmin. Vähän jos purkaa tätä peliä, niin tosiaan 5 juoksua annoin. 1-3 juoksun kunnari. Ihan hyvä syöttö omasta mielestä. Ehkä vähän keskelle, mutta kuitenkin lyöjän sisäpuolelle strike zonea. Slideri, niin kaveri löi sitten home runin siitä. Ei vaan mitään. Muuten syöttämisestä niin paljon vääriä. Tuomarin kanssakin oli vähän erimielisyyttä siitä, että mikä se strike zone oikeasti on, kun tuntuu, että joka syöttö on väärä ihan sama mihin heität. Sitten kun huippulyöjä on vastassa, niin hirveästi ei tekisi mieli ihan siihen keskelle strike zonea syötellä, koska ne siitä sitten lyö noita kunnareita. Mut 2 strikeouttia sain kuitenkin, ei sekään nyt hyvä lukemaan, mutta sentään jotain. En tiedä sitten, kun eka peli hävittiin niin paljon, niin jäikö vähän latausvajaaksi vai mikä oli, mut ei ehkä itsekään päässyt tänään semmoiseen mielentilaan ja taistelutahtoon, mitä olisi pitänyt. Kunhan tunteet vähän menee alaspäin esim. Huomenna, niin matkalla hyvä aika käydä vähän tuota läpi, ja että miksi näin tapahtui ja miksi noin monta juoksua saivat. Toki coachin kanssa juttelin pelin jälkeen ja se kyllä sanoi, että ei tarvitse murehtia tätä matsia hyvä jengi vastassa ja lukemat on mitä on ja ynnä muuta, mutta
kyllä pitää analyysiä silti tehdä, että mikä meni vika. Ensi viikolla on kasvojenpesun paikka ja lähdetään siihen ottamaan 2 voittoa 2 matsista, niin vähempi ei meille riitä. Näin, eikä siinä. Kiitos kun katsoit videon, tykkää, kommentoi. Meikäläinen lähtee nyt suihkuun ja sitten huomenna kohti Valensiaa. Moro!